näin miten, etten sanoisi aina, seikkailu alkaa täysin yllättäen. Minähän olen, kuten tiedätte, sanomalehtimies, eikä toimittajalle voi koskaan tapahtua liian paljon. Miluukin kuuluu olevan kanssani samaa mieltä. Siitä on mukavaa, kun se voi näyttää pystyvänsä johonkin. Aivan kuin minäkin, myös Milu vaistoa, milloin jotain hämärää on tekeillä. Vaikka ei poliisikoira olekaan. Ja sen sukupuu taitaisi parhaiten löytyä puistosta. Anteeksi, vanha ystävä. Tämäkin seikkailu alkoi aivan yllättäen. Olin tervehtimässä kapteeni Haddockia. Olimme kumpikin väsyneitä seikkailusta ja halusimme vain levätä. Halo? Ei, tämä ei ole teurastajalla. Ei, tämä on 431 eikä 432. Kaikin makomin rouva. Uskomatonta. Se oli jo ainakin 10. kerta. Ja taas. Halo, tämä ei ole teurastajan numero. Anteeksi, kapteeni Haddock ei juuri nyt ole täällä. Minä olen kapteenin palvelija, Nestor. Kuulemiin. Olimme kävelemässä suuressa puistossa, kapteeni ja minä. Kapteeni oli juuri päässyt kertomasta, kuinka kyllästynyt hän oli jatkuvaan matkustamiseen. Joo, niin se on tehty. Minä olen tosiaan niin kyllästynyt matkustamiseen. Helppohan se on noin sanoa, kapteeni. No, mutta tällä kertaa minä myös tarkoitan sitä, mitä minä sanon. Tule tänne, Milu! Nykyisin minä en kaipaa mitään muuta kuin rauhaa. Ajattele, Stintti, kuinka rauhallista ja hiljaista täällä. Rauhallista ja hiljaista tuntuu olevan tulossa. Vaikuttaa kuin ukon ilma olisi tulossa tänne päin. Parasta kiirehtiä takaisin linnaan. Ai ai, tuuli vie, tämä nappasi hattuni. Milu, hae hattu. Hyvä Milu, kiltti koira. Vai kiltti koira, katso millaiseksi puri mun hattuni liemin. Näyttää alkavan tosissaan myrskytä. Mitä nyt, että mä rupean satamaankin? Onneksi ei ole kuin parisataa metriä matkaa. Hei, katso Tinti, siellä tulee minun uskollinen Nestorini sateenvarjon kanssa. Palveluksessanne, herra. Kiitos, Nestor. Muuten olisi mikin kastunut ihan läpimäriksi. Nyt suoraan suuntasuojaan. Emme aavistaneet, että meitä vakoiltiin puiden takaa. Ainoa asia, mikä meillä oli mielessämme, oli ehtiä suojaan. Heti kun olimme ehtineet sisälle, soi puhelin. Vastaa puhelimeen, Nestor. Kyllä, kapteeni. Halo? Anteeksi, kuinka? Ei, tämä ei ole teurastajalla. Mutta kilti rouva, tämä ei käy. Opetelkaa huolellisuutta numeroa valitessanne. Ainakin 30. kerta. Voi olla, mutta Nestor naisille on aina oltava kohtelias. Tämä se on vaarallista käyttää puhelinta ukon ilman aikaa. Mutta Tintti, nyt maistuu pienet tujaukset, viskiä vai mitä olet mieltä? Joskus jätettäisiin väliin. Voi pyhä poikue, nyt räiskähti lähellä. Mikä se oli? Jossain meni ikkuna. No voihan tulee palava, katso, joka ainut ruutu tuusan nuuskana. Outoa. Ikkunahan meni rikki vasta jyrähdyksen jälkeen. Nestor, minä vastaan. Halo? Kyljyksiä. Ei täällä kuukaan ole teille mitään kyljyksiä. Tämä ei ole teurastajalla. Kuulkaapas nyt sitä paitsi, ettekö te tiedä, ettei ukkosella saa käyttää puhelinta. Se voi olla vaarallista. Hyvästi. Mikä se oli? Kapteeni! Mihin kapteeni katosi? Mikä turskahtia se oli? Kapteeni! Mikä helpotus, että olette ehjänä. Mutta missä sinä olet? Täällä! Ylhäällä! Kattokruunussa! Miten sinä sinne jouduit? Sitä minäkin haluaisin tietää. Auta minut alas täältä! Var. Nyt minä hyppään! Sillain. Voihan tuura ja tuuran putki. Katso. Kiinalainen maljakkari. Kuinka tuo on mahdollista? Ei se ainakaan salama voinut olla. En ymmärrä.
katso! Ei. Minun hieno firenzeläispeilini. Nyt minä ymmärrän, se on tuo sinun Miluusi. Mutta kapteeni, kuinka Milu olisi voinut tehdä tuon kaiken? Sähkökatkosta se vielä puuttui. Voihan tuhannen tulen palavaa purduusia. Kuulitko? Voihan pirun kalat. Mikäs se oli? Joku koputti ulko-oveen. Avaanko minä, kapteeni? Avaa vain, Nestor. Nestorilla oli kädessään palava kynttilä, mutta se sammui samalla, kun hän avasi oven. Sisään syöksyi mies. Sisälle rynnännyt törmäsi pimeässä kapteeniin. Kapteeni luonnollisesti kiroili kuin kortti hai. Tuhannen turskakin pätiäinen voi katsoa eteen. Kuka se muuten olet? Mitä te haluatte? Se on hyvin pitkä tarina. Valot palavat taas, kapteeni. Kiitos tiedosta, Nestor. Muuten en varmaan olisi huomannutkaan. Jaha, nyt voimme nähdä, kuka se tämä turrilas on ja minkä näköinen. No, mitä teillä oli sydämellänne? Joo, kaikki alkoi tällä tavalla. Minä ajelen kaikessa rauhassa autollani, kun yhtäkkiä tuulilasi ja kaikki muutkin ikkunat, sivuja ohi mennä sanoen, pamahtaa pieniksi pirstaleiksi. Siinä minä olen hajonneen tuulilasin ja muidenkin ikkunoiden sivuja ohi mennä sanoen kanssa keskellä mahtavaa rajuilmaa. Silloin minä sanoin itselleni, Ananias, se on nimittäin minun nimeni, Ananias Päkinen, vakuutusasiamies. Asiaan. Minä sanoin siis itselleni, tuoltahan minä saan katon pääni päälle. Niin minä sanoin itselleni. Anteeksi, voikohan hovimestarinne ottaa takkini? No Nestor, voit ottaa takin. Hän jäiköön tänne sateen ajaksi. Täällähän onkin aika mukavaa, vaikka henkilökohtaisesti pidänkin enemmän modernista kalustuksesta. Ja kylläpä sä menet lasia rikki. Pientä perheneuvottelua rouvan kanssa vai? Mitä juman kautta te oikein lätisette? Minä olen poikamies. Mitä? No ja mitä noihin sirpaleisiin tulee, niin niihin on salama syyllinen. Salama? Olenpas melkein varma, etteivät vakuutukset ole kunnossa. Mikä onni teille, että Ananias Päkinen sattui olemaan seudulle. Minulla on teille sopiva vakuutus. Vakuutus, joka on kuin mittapukulla teille tehty. Hyvin huomaavasti. Näyttää olevan viskiä tuossa. Minä en pidä viskistä sen kummemmin. Mutta nyt voin ottaa. Ja ottaakin niin sopivasti. Ottakaa siitä vaan. Kiitos, kiitos. Minä satunkin olemaan sellainen velikulta, joka ei perusta turhista vuorollisuuksista. Minä olen sellainen kaveri, jonka seurassa ihmiset viihtyvät. Suku, mikä nähkääs? Teidän olisi pitänyt tavata minun enooni, Anatole. Siinä vasta vitsin kertoja. Monta kertaa sä nauraa ihan mahaan kuralla, kun se poika murjoi tarinoita. Oletteko te muuten kuulleet tätä? Yhdessä junalaunassa istui kaksi. Kippis. Jaha. No, ei sitten. Kippis vaan. Huija Erkki. Lasit hajoa. Ja hyvää viski pitkin lattioita. Tämä vasta hauska. No mitäs hauskaa tässä on? No teidän ilmeenne. Teidän olisi pitänyt nähdä omaa ilme. Sanoin kuvaamattoman hassunkurinen naama. Siitäpä tuleekin mieleni, kuinka eno Anatole kertoi juttua miehestä, joka meni olut kapakkaan. Näettekö? Minunkin lasini hajosi. Joo, eikö ollutkin vietävä hauskaa? Minusta tuntuu, että siltä, että rajuilma on ohi. Onko teillä muuten minkälaista vakuutusta salaman varalta? Kuulkaapas, Ananias Päkinen. Minulla on vakuutukset kaikkien mahdollisten onnettomuuksien varalta. Aivanko varmasti? Aivan varmasti. Minulla on vakuutus kaikkia mahdollisia vahinkoja varten, kuten nuhaa, kolera, myrsky, tulvaa, heinäsirkat mukaan lukien. Ainoa vakuutus, mikä puuttuu, on vakuutusasiamiesvakuutus. Sitä ollaan oikea koiran leuka. No, minä lähetän teille sopimusluonnoksen. Tai ei, kun minä tulenkin itse ja tuon sen teille itse. Henkilökohtaisesti. No niin, näkemiin sitten. Nokkiko vanha vihtahousu kaikki vakuutusasiamiehet ja niiden Anatole-enot? Rauhallisesti, kapteeni. Otetaan mieluummin selvää siitä, miksi lasit rikkoutuvat. Okei. Kuulitko? Laukauksia. He kuuluivat ulkoa. Hei, siellä on joku tulossa.
Sehän on professori Tuhatkaulo. Kuulitteko laukauksia, professori? Joo, sade on lakannut. Voi Jumalan kautta, kuinka joku voi olla noin kuuro? Saanko hattunne, professori? Hetkinen. Mitä nyt, professori? Katsokaa, siinä on pikkuinen reikä hatussa. Kapteeni, mitä arvelet? Luodin reikä. Mutta tämäpä vasta. Näin suuria koireikiä en ole ennen nähnytkään. Pian, kapteeni, äkkiä puistoon! Kapteeni otti taskulampun mukaansa, sillä oli jo ehtinyt tulla pimeä. Tutkimme puiston läpikotaisin. Yhtäkkiä kuulimme, kuinka Milu haukkui jotain. Tänne päin, kapteeni! Milu on löytänyt jotain! On sillä ainakin vainu tallella. Mitä se on löytänyt? Tuolla pensaassa. Joku makaa siellä liikkumattomana. Onko se? Luuletko, että se... Ei. Hän elää, mutta tästä on ilmoitettava poliisille. Hei, jää sinä tänne, niin minä menen hälyttämään poliisin. Oi, mikä päivä! Oi, taivas, mikä päivä! Hyvä, että tulitte, herra. On tapahtunut ihan kauheita. Mitä? Mitä nyt on tapahtunut, Nesko? Se kaunis venetsialainen kattokruunu on tuhansina sirpaleina. Soita poliisille, Neston. Poliisille? Kapteeni. Sinunhan piti pysyä se loukkaantuneen luona siellä puistossa. Mitä tätäkin loukkaat? Hän on janoinen. Voiko saada vettä? Anna tintille vettä, Nestor. Minä soitan poliisille. Kun palasimme puistoon, kapteeni ja minä, oli loukkaantunut mies kadonnut. Mutta Milu löysi pensaista vielä yhden miehen. Hei siellä! Ulos pensaasta, toiminnan ammus! Missä nimessä ampuko? Mutta sehän on Päkinen. Se vakuutusketkula. Olen syytön. Vakuutusasiamiehenä voin vakuuttaa, että olen täysin syytön. No nyt kuule, ei vakuuteta yhtään mitään. Mitäs teillä täällä vielä on tekemistä? Minun oli piilouduttava, sillä joku ampui minua. Oli matkalla autolla niin kuin bang, bang, bang. Ananias, minä sanon itselleni. Nyt piiloon, Ananias. Poliisit tulivat. Se pääskäli Mikkelästi. Missä uhri on? Tuossa. Oletteko vakavastikin loukkaantunut? En. Kuinka niin? Soittaja sanoi, että joku on loukkaantunut tai haavoittunut. Minä soitin teille, mutta se loukkaantunut on ikävä kyllä kadonnut. Kadonnut? Vaikuttaa epäilyttävältä. Miksi tämä herra sitten tässä väittää, että... Mikäs teidän nimenne on? Päkinen. Ananias Päkinen. Miksi sitten herra Ananias Päkinen väittää olevansa uhri, jos uhri kerran on kadonnut? Olen joutunut murhayrityksen kohteeksi, komissario. Joku yritti ampua minut. Entä ei ole kukaan yrittänyt ampua. Hän sattui kuulemaan luotien vihellyksen. Muuten yksi luoti lävisti Tuhatkaunon hatun. Tuhatkauno? Kuka sanoo? Tuhatkaunu on mun ystäväni. Hän palasi hatunreikä luodissa. Ei kun luotin hattu kädessä. Ei. Tintti, sano sinä. Mitä se sanoo? Tintti, kuka sanon? Tintti. Mihin Tintti katosi? Hän oli tässä aivan äsken. Tuossahan Tintti tuleekin. Saanko esitellä? Tämä nuori mies on ystäväni Tintti, toimittaja ja hänen tunnettu koiransa Milu. Kapteeni, se loukkaantunut lähti täältä autolla. Milu jäljitti häntä tielle asti. Hyvä. Pöytäkirjaan merkitään seuraavaan ammuskelua. Mahdollisesti jonkinlainen attentaatti. Reikä hatussa, haavoittunut, joka pakeni paikalta autolla. Jotakin lisättävää. Vain joitakin sirpaleita. Sirpaleita? Tulkaa tuonne sisälle, niin selitän tarkemmin. Ilta olikin sitten oikein rauhallinen, niin kuin seuraava aamukin. Ainakin aluksi. Sitten rupesikin tapahtumaan kaikkea mahdollista. Kapteenin pestessä hampaitaan hajosi lasi hänen kädessään. Erään maitoauton lastina olleet täydet maitopullot hajosivat kaikki. Kun tulimme paikalle, olimme jäädä erään auton alle. Selvisimme juuri ja juuri. Irttämättömät hurjastelijat! Rattiretkutsankin! Kaahari kanoliot! Kapteeni, huomaatteko keitä autosta kömpii? Oikeita emätonttuja. Ystävämme etsivät. Poliisi on pyytänyt meitä tutkimaan tapausta.
Oikeastaan voisin sanoa poliisin pyytäneen meitä huolehtimaan tapauksesta. Tulittekin juuri oikealla hetkellä. Katsokaa tätä. Lasti maitopulloja sirpaleina pullojen sisältö pitkin mäkiä. Tuolta tulee professori Tuhatkauna. Hei, Tuhatkauna, aiotkos matkustaa? En missään tapauksessa. Minä nimittäin aion matkustaa Geneveen, erääseen kongressiin. Geneve? Etkä ole kertonut siitä mitään? Eipä kestä. Enkä minä ole poissa kuin pari päivää. Mutta nyt minun on pidettävä kiirettä, että ehdin koneelle. Näkemiin. Professori vaikuttaa olevan ainoa, jonka mielestä mikään ei ole hullusti. Kapteeni, etkö ole huomannut, että professori on viime aikoina vaikuttanut epätavallisen hajamieliseltä? Jotenkin poissa olevalta... Kuulepas nyt eteenpäin, sekoitetaan nyt herrojen etsivien ajatuksia. No herrat, mitäs mieltä te olette tästä tapauksesta? Meidän on hieman ajateltava. Etten sanoisi ajateltava hyvin paljon. No sitten muistakaa, ettei sanaakaan lehdistölle koko tapauksesta. Minua ei huvita nähdä uteliaiden nuuskivan nurkessa tämän takia. Mitä kapteeni toivoikin, niin ei ainakaan tapahtunut. Aamulehdet olivat repäiseet mahtavat otsikot Mylään saartin arvoituksesta. Ja eikä mennyt kuin pari tuntia, kun linnan ulkopuolella oli täysi miehitys toimittajia, uteliaita, uutiskuvaajia ja kaikenlaista kansaa. Sitten ilmestyivätkin paikalle makkaran myyjät ja jäätelön kaupustelijat. Läheisellä kedolla istui perheitä Eväs Koreinen ja kaikki olivat kiinnostuneita kapteenin linnasta. Samaan aikaan, kun ihmiset piirittävät linnaa, me tutkimme kapteenin kanssa professori Tuhatkaunon laboratoriota. Minulla oli oma aavistukseni. No niin, kapteeni. Nyt voimmekin mennä sisälle. Mitä sinä oikein epäilet? Minusta on hyvin outoa, että lasit rikkoutuvat vain silloin, kun professori Tuhatkauno on laboratoriossaan. Tarkoitatko, että professori olisi kaiken takana, et sinä sellaista voi väittää? Minä en väitä mitään, minä vain haluan tietää. Tuhatkauno tämän takana. Näetkö tuon kojen, kapteeni? Joo. Luulen sen olevan jonkinlaisen säteilyn lähettäjän. Se näyttää vaarallisen. Kapteeni, tunnetko sinä tuota hajua? Joo. Savukkeen hajua. Mutta Tuhatkaunohan ei polta. Hän ei sitten voi olla sen siellä. Aivan oikein. Siksi minä sen paninkin merkille. Voihan rantaryövärit. Kuule, silloinhan täällä... Aivan oikein. Täällä täytyy olla joku vieras. Hänen täytyy olla tuon oven takana, sillä muualle ei täällä voi kätkeytyä. Aivan oikein. Siellähän se tunkeutuu ja piileksi. Kapteeni, pysäytä hänet. Seis. Tästä sinä et pääse ohi. Puski minuun. Pahus. Mies pääsi pakenemaan. Se oli varmaan joku ammattinyrkkäilijä, ainakin entinen. Hän oli varmaankin vakoilemassa laboratoriossa. Kapteeni, katso. Savukepaketti ja auton avain. Savukepaketti? Kunhan minä saan vaan sen mursun käsini, niin... Entäs täällä? Laatikollinen lasinpalas ja se on sittenkin Tuhatkauno, joka oli kaiken takana. Kädet ylös! Menitte vaan helppoon, ettekö mennytkin? Kyllä oli niin hauska temppu, herra Päkinen. Mitä tekemistä teillä täällä on? Toin vakuutussopimuksenne. Hienosti tehty, vai mitä? Savukepakettiin on kirjoitettu jotain. Saako sitä mitään selvää? Geneve, hotelli Gornavin. Mutta sehän on se hotelli, jossa professorikin asuu. Se tarkoittaa sitä, että meidän on lähdettävä Sveitsiin. Olen ihan varma, että Tuhatkauno on väärässä. Joskus kapteeni allekirjoittaisi tuohon kohtaan. Liivattu rupinrepuuseen. Minulla on tärkeämpääkin tekemistä. Meidän on heti lähdettävä Sveitsiin. Genevessä menimme suoraan päätä hotelli Gornavinin. Kysymme portierilta. Asuuko täällä Tuhatkauno nimistä professoria? Hetkinen. Joo, kyllä. Professori asuu meillä. Kappas vaan, kuka lappaskaa. Meillä oli tuuria. Anteeksi. Voisitko ilmoittaa professorille, että kapteeni Haddock ja Tintti ovat täällä? Minun on valittain todettava, ettei se käy. Ei käy. Miksi ei käy? Koska professori lähti hotellistamme pari minuuttia sitten. Tiedättekö sattumalta, minne hän lähti? Hetkinen.
Tänä aamuna hän otti selvää niin menevien junien aikatauluista. Jos minä en ihan väärässä ole, niin hän aikoi matkustaa junalla, joka lähtee täältä Genevestä 16.40. 16.40? Meillä on tasan 7 minuuttia aikaa. Kiirettä, Tintti, pian. Mä tiedän, vaikka ehdimme. Se on valitettavasti mahdottomuus. Meidän on ehdottomasti saatava puhua professorin kanssa. Hetkinen vain. Voi olla, että pystyn auttamaan teitä. Professori soitti nimittäin useita puheluja huoneestaan. Hetkinen vain. Halo? Keskus? Voitteko sanoa, mihin numeroihin professori Tuhatkauno huone 122 on soittanut tänään? Ja kiitoksia teille. No, saatteko selville? Juu, professori Tuhatkauno on puhunut numeroon 90130 Nyonissa. Se on professori Toppoliinon numero. Professori Toppoliino? Äkkiä nyt, Tintti, nyt me lähdetään käymään sen professorin. Mikä se nyt oli, Pappoliino vai? Toppoliino. Joo, Pappoliino hyvinkin. Nyt mennään sinne. Koko matkan ajan minulla oli ollut tunne, että meitä varjostettiin. Mutta vasta autossa matkalla Nyoniin olin asiasta täysin varma. Nuo varjostavat meitä. Oletko ihan varma? Juu, tuo musta auto on koko ajan roikkunut kannoillamme. Kuljettaja, he mitä te etanoitte? Painakaa nallia kiskin, että jäädä tietukoksi. Ne lähestyvät meitä. Nehän aikovat ohittaa. Ne tulee palavat turjakkeet, roskajoukon riemun voitot, mitä ne oikein yrittävät? Kapteeni, katso oikealle puolelle. Vettä, varmaan järvi tuo. Ja niillä on tarkoituksena kiilata meidät tieltä tuohon järveen. Veteen? No, vaikku korvaiset virnakkeet! Varokaa! Vaikuvan korvainen tulkajuksi! Nyt meitä vietiin suurta hurtaan! Meitä kuljettanut taksi syöksyi suoraan järveen. Se upposi nopeasti, mutta onneksi me, kuljettaja kapteeni Milu ja minä, pääsimme pelkällä säikähdyksellä ja onnistuimme uimaan rantaan. Tapauksen nähneet ihmiset olivat avuliaita ja eräs silmin näkijä vei meidät autollaan Nyoniin. Nyonissa löysimme professori Toppoliinon talon, mutta kukaan ei tullut avaamaan ovea. Onneksi huomasin avoimen kellariikkunan ja me menimme sisälle sitä kautta. Näyttää siltä, ettei ketään ole kotona. Vaikuttaa kummalliselta. Kapteeni, tulkaa katsomaan, mitä Milu on löytänyt. Sateenvarjo. Tuohan on Tuhatkaunon sateenvarjo. Silloin professorin on pakko olla täällä. Toivottavasti me emme vain ole tulleet liian myöhään. Täälläkään ei ole ketään. Tintti, katso tuonne pöydälle. Pullo ja 2 lasia. Varmaan meitä varten. Mutta katsopas tätä kirjaa, kapteeni. Tässä on kuva aivan samanlaisesta laitteesta kuin professorilla on laboratoriossaan. Siis jonkinlainen sädetykki, tai mikä se nyt onkaan? Sädetykki? Mikä kirja se on? Joku amerikkalainen luonnollisestikin. Hetkinen, saksalainen tiede toisen maailmansodan aikana. Ahaa, nyt olemme löytäneet johtolangan. Kuulitteko, kapteeni? Mitä? Mikä olisi pitänyt kuulla? Hiljaa. Ja? Katso, tuolla on samoja savukkeita. Mitä savukkeita? Samanlaisia kuin Tuhatkaunon laboratorion tunkeutujalta oli pudonnut. Oihan roiskeet, kyllä sinä olet oikeassa. Se kuului taas. Mikä kuuluu taas? Se meteli. Minusta tuntuu, että se kuuluu lämpöpatterista. Mennään sit joku hakkaa jossain putkeen. Missä? Putket tulevat kellarista. No sitten me mennään kellariin. Hiivimme kellariin. Milu seurasi meitä professori Tuhatkaunon sateenvarjo suussaan. Ääni kuului pannuhuoneesta. Kun avasin pannuhuoneen oven, näimme tiukasti sidotun miehen makavan hiilikasassa. Kukas te olette? Minä olen professori Toppoliino. Kuinka te tänne jouduitte? Minut yllätettiin, sidottiin ja heitettiin tänne kellariin. Kunhan minä vain saan sen Tuhatkaunokonnan käsiini. Tuhatkaunokonnan? Tunnetteko te sen haisunäädän? Kuulkaapas kuunuri. Professori Tuhatkauno on paras ystävämme, että puhukaas vähän niin kuin siihen katsoo. Niin, se on totta. Sitten ei voi muuta kuin onnitella teitä. Teillä on todella hienoja ystäviä. Kuule sässöttäjä, kuule tuolla äänenpanolla loppu sässötykset nyt. Ei yhtään pahaa sanaa Tuhatkaunosta, jos saan pyytää. Tämähän näyttää tulevan pahemmaksi ja pahemmaksi. Te varmaankin olette sen roiston kanssa samassa juonessa. Muuten
Mitä teillä on täällä tekemistä? No, olemme teille todellakin selityksen velkaa. Todellakin? Voihan nenä. Kyllä me oltiin ajattelemattomia. Noin 15 minuutin kuluttua istuimme professori Toppoliinon luona kaikki kolme sulassa sovussa. Olimme kertoneet Toppoliinolle oudoista tapahtumista Muläänsaartissa, laukauksista puistossa, professori Tuhatkanon äkillisestä odottamattomasta matkasta ja oudoista tapahtumista matkamme aikana. Ihmeellinen tarina, jos saan sanoa. Kuulkaapa professori, tunnetteko nämä savukkeet? Boris polttaa tuon merkkisiä savukkeita. Boris? Kuka semmoinen Boris on? Palvelijani. Hän ei kylläkään polta paljoa, mutta silloin kun polttaa, niin aina tuota merkkiä. Hän saa ne suoraan Borduriasta. Borduriasta? Juu, missäs hän nyt onkaan? Aivan oikein. Hän sai eilen sähkeen kotoaan, että hänen äitinsä on sairas, joten hän matkusti heti kotiinsa. Nyt minä alan käsittää. Professori, kuinka kauan olettekaan tuntenut Tuhatkaunan? Sain häneltä kirjeen noin kuukausi sitten, jossa hän kertoi ultraäänigeneraattoristaan. Sitten hän kirjoitti uudemman kerran ja tahtoi keskustella kanssani keksinnöstään, sillä se oli yllättänyt hänetkin tehokkuudellaan. No, minä kutsuin hänet tänne ja hän tuli sitten tänään. Entä sitten? Mitä sitten tapahtui? Aluksi meillä oli hyvin vilkas keskustelu. Sitten keskustelun jossakin vaiheessa Tuhatkauno löi minut tajuttomaksi. Ja sitten heräsinkin kellarissa. Katsokaa tätä kuvaa, professori. Tunnetteko tämän miehen? En. Kuka hän on? Hän on Tuhatkauno. Mitä? Hän on aito Tuhatkauno. Ja se, joka hyökkäsi kimppuun, ei ollut Tuhatkauno, vaan joku, joka esiintyi hänenä. Hori, miten se on mahdollista? Kuka se roisto on voinut olla? Mutta emme saa unohtaa sateen varjoa, sillä sehän on professori Tuhatkaunon. Alan ymmärtää. Todellako? No mikä sinä pihkaat niitä tietoja? Sehän on aivan yksinkertaista. Professori Tuhatkauno tulee tänne. Ja mies, joka hyökkäsi teidän päällenne, esiintyi Tuhatkaunolle teinä. Ja esiintyi sitten teille Tuhatkaunona. Aivan oikein. Noin sen on täytynyt tapahtua. No voi nassu, he nassu. Koska nyt olen tässä, kertomassa teille seikkailustamme, merkitsee se sitä, että olen jäänyt henkiin. Aikapommista, joka räjähti professori Toppoliinon talossa, selvisivät minun lisäkseni Milou, kapteeni Haddock ja professori Toppoliino. Mutta se oli todella hiuskarvan varassa. Jo seuraavana aamuna saimme lähteä sairaalasta, jonne meidät oli viety räjähdyksen jälkeen. Ennen lähtöämme meidät kutsuttiin parin juuri sairaalaan tuodun potilaan puheille. Hämmästyksemme ei ollut pienimmästä päästä, kun huomasimme, keitä nuo potilaat olivat. Ei, mutta DuPont ja DuPont. Ystävämme etsivät. Mitä himskattia te teette täällä? Meillä oli huonoa onnea. Etten sanoisi älyttömän huonoa onnea. No oikein emää munarit taas vauhdissa. Ensin meidät pidätettiin. Epäilyttävästä toiminnasta epäiltyinä. Kyselimme nimittäin professori Toppoliinan naapureilta professorista. Tietysti meidät päästettiin heti vapaaksi. Kun oli selvinnyt, keitä me olimme. Pidätettyinä. Me! Naurettavaa. Entä sitten? Kuinka te tänne jouduitte? Juu, meillä oli tärkeä tiedotus teille. Ja koska kuulimme teidän olevan täällä, niin kiirehdimme tänne. Ja tuolla käytävässä olivat juuri vahanneet lattian. Ja silloin. Ja silloin meitä vietiin. Minulta murtui oikeasta kädestä luu. Oi. Ja minulta murtui vasemmasta kädestä luu. Ai. Ja nyt me olemme täällä kuin kaksi onnetonta kipsipakettia. Molemmat poissa pelistä kertakolauksella. Entä se tärkeä tiedotus? Mikä se oli? Se puistossa haavoittunut, mutta sieltä painut mies löydettiin. Sildavialainen. Siis Sildavi. Kapteeni, oletteko huomannut, että kaksi erillistä ryhmää on tässä jutussa mukana? Sildavialainen ja bordurialainen. Kautta syltty taavettilaisen sipsuttelu. Nyt on korkea aika löytää professori. Vähän kerrassaan alkoivat palapelin osaset asettua paikoilleen. Kun olimme päässeet sairaalasta ja kävelimme rantakadulle, kerroin teoriani kapteenille. Minusta tuntuu, että kuva rupeaa selviämään minulle, kapteeni.
No, minä en ainakaan voi sellaista väittää. Kerro. Uskon professori Tuhatkaunon keksimän kojeen voivan tuhota lasia pitemmänkin matkan päästä. Ehkäpä sillä voi tuhota myös taloja, hyökkäysvauluja, laivoja. Ei totti aina. Se olisi hirvittävä ase. Ja niinpä tohtori kertoo keksinnöstään Topolinolle. Boris saa kirjeen haltuunsa ja hälyttää apuun maansa turvallisuuspoliisi. Voihan tulee pahvatattiani, mutta niinhän se on voinut kyllä tapahtua. Jostakin on myös Syldavia vakoilu saanut vihiä asiasta ja lähettää oman vakoilijansa Mylensaarttiin. Syldavian vakoilija joutuu Mylensaartissa nokitusten bordurialaisen kanssa ja tämä onnistuu ampumaan syldavialaista. Ne saamarin sikakuorut, nehän käyvät selvää sotaa minun mailani. Tuhatkaano lähtee Geneveen ja me seuraamme häntä. Meidät huomataan ja yritetään raivata pois tieltä, koska olemme vaaraksi suunnitelmien onnistumiselle. Varo! Jumalattomat rattiryökäleet! Pummipapuusit! Hei, teillä nyt palavia savukkeita tuolla lailla ihmisten päälle. Hei, katsos. Taas samanmerkkisiä savukkeita. Niinpäs onkin. Tosiaan nehän ovat samanmerkkisiä kuin ne sen Borgesenkin tupakot. Ja tuo oli diplomaattiauto. Varmaankin Bordurian suurlähetystöstä. Mutta ei, nekään saa ihan miten sattuu käyttäytyä. Mistä me tavoitamme ne koulutettavat kaalinpäät? Paras palata takaisin Nioniin ja ottaa selville, missä Bordurian suurlähetystö on. Eikä Bordurian suurlähetystön sijaintipaikka ollut lainkaan vaikea ottaa selville. Lienee paikallaan mainita, että Milu kantoi edelleen professori Tuhatkaunon sateenvarjoa hampaissaan. Siis sitä, jonka se oli ottanut professori Topolinon talosta. Todella viisas koira minun Miluuni. Kun ensin olimme käyneet paikalla päiväsaikaan tutkimusmatkalla, päätimme kapteenin kanssa tulla takaisin yöllä uudelleen. Olimme panneet merkille, että helpointa olisi tulla paikalle veneellä. Oli jo pimeää, vaikkakin kuutamoista, kun lähestyimme rantaa. Yhtäkkiä kuulimme moottorin ääntä. Hei, minä kuulen jotain. Niin minäkin. Täällä on kyllä kaikenlaisia itikoita, mutta tuo ei ole itikka. Helikopteri. Helikopteri? Mitä sinä täällä tekee? Se laskeutuu pihamaalle suurlähetystön eteen. No, eivätkö nekään voineet tulla muun aikana? Tulepa tietäväni, niin miksi ne ovat täällä. Varmaan noutamassa Tuhatkaunoa. Turpa tuo maat. Meidän on estettävä niiden aikeet. Tuollahan Tuhatkaunoa tuodaan. No mikä määrä ukkoja? Hei, nyt siellä on joku toinen joukko. Ne ovat varmaan syldavialaisia. Yrittävät vapauttaa Tuhatkaunon. Vapauttaa? Aha, ottelu Bordurja vastaa Syldavia. Ne ottelevat Tuhatkaunosta. Kuulepas, Kentti, siihen meilläkin on sana sanottavana. Tule! Kapteeni syöksyi tappelijoiden joukkoon. Yleisessä mylläkässä hänen onnistui tehdä vaarattomaksi yhden toisensa jälkeen. Syöksyin suoraan päätä Tuhatkaunon kaapaneiden kimppuun. Mutta enhän minä yksin voinut estää niitä viemästä Tuhatkaunoa. Sain voimakkaan iskun takaraivooni ja tulin tajuihini, kun kapteeni ravisteli minua. No, Tintti, herää! Riivatut ryökäneet. Gangsteri Genoveevat lyödä nyt Tintti tainoksiin tuolta. Tintti, herää! Kapteeni, mitä tapahtui? Bordurialaiset hävisivät tappelu ja syldavialaiset veivät professorin veneellä. Meidän on seurattava niitä. Millä me niitä seuraamme? Helikopterilla. Pyhät pukamat. Miksi minä en ajatellut sitä? Miksi sinun pitää aina keksiä kaikki viisaat hommat? Kopterin ohjaamo on tyhjä eikä lähistöllä näy bordurialaisia. Pian sisään, kapteeni. Kiirettä, Tintti. Bordurialaiset ovat huomanneet meidät. Niitä tulee tuolla kuin meren muta. Minä kiirettä. Rauhallisesti, kapteeni. Nyt lähdemme. Taivaiset markkinat, se on vientiä nyt, eikä 15 päivä. Tämähän käy mukavasti, vai mitä sanot, kapteeni? Minä olen kiertänyt maailman meret moneen kertaan, mutta vain laivoilla. Tällä kertaa minä menen nyt vettä pitkin helikopterin lakin. Pienen tovin lennettyämme huomasimme veneen. Ohjasin suoraan sitä kohti. Revittävät rutalet! Nehän ampuvat meitä! Meidän on lisättävä korke! Äkkiä nyt, Tintti, äkkiä ylemmäksi! Kapteeni, yritä saada radiolla yhteyttä vaikka poliisiin. Radio on siinä vieressäsi.
Haloo, SOS, SOS, minä kutsun poliisia, SOS, kuuntelen. Täällä SB31, olen radioamatööri ja kuulen teidät. Huomio, SB31 täällä, kapteeni Haddock, kuuntelen. Ei voi olla totta. Jos se on se sama kapteeni, jonka minä tunnen, niin mitäpä tässä muuta kuin tööt. Voi juman kautta, minä tunnen tuon äänen. Ananias Päkiäinenhän se täällä aalloilla pelaa. Mutta onhan se ihan poskettoman mukavaa, että tekin olette radioamatööri. Sittenhän meillä onkin mahdollisuus ihan milloin vain jutella uusista vakuutuksista. Päkiäinen, kuunnelkaa, nyt on tosi kysymyksessä. Me olemme helikopterissa Genevänjärven yläpuolella. Seuraamme roistoja, jotka ovat kidnappaneet professori Tuhatkaunan. Hälyttäkää poliisi ja vähän äkkiä. Kuulepas vanha viittakuoto. Luuletko sä Ananias Päkiäisen olevan noin helposti huiputettavissa? Ei käy, kippari. Helpompia narrattavia sinun on etsittävä, että juksaamaan pystyt. Mutta hyvä yritys. Todella hyvä yritys! Sinä pavoiteltava pässin päätä, mutta totta! Hälykä heti Ranska ja Sveitsin poliisi, täällä tarvitaan pikaista apua! Mites pitäisit, jos ottaisin ja soittaa rimpauttaisin Englannin laivaston paikalle? Taka pari ydinkäyttöistä sukellusvedettä voisi olla paikallaan Genevejärvellä. Ainakin mukavia katsella. Etkö sinä, kapinen konekaappari, voi ottaa tätä tosi? Nyt juuri ylitämme Ranskan ja Sveitsin rajan. Hei, minä kadotin sen näkymistä. Hei, tuolla ne ovat. Menivät juuri autoon. Auto lähtee liikkeelle. Yritämme seurata niitä. Taisit pikkupoikana haluta urheiluselostajaksi, kapteeni. Olet harjoitellut salaa, vai mitä? Taipumuksia sillä kieltämättä on. Päkiäinen, minä otan vaikka minkälaiset vakuutukset, jos nyt kuuntelet minua. Ja mihin hintaan hyvänsä, kunhan mä otan tämän vakavasti. Tinti, varo! Korkea jänniten johto! Se oli lähellä. Päkinen, me syöksymme maahan! Selvisi. Siinä mentiin kyllä ihan puina latvoissa. Upea! Todella hulluvatonta, kapteeni. Te olette uskomaton. Kettäisenkin kölihaalattu ketkula. Minä vannun puhuvani totta. Lopettakaa jo, hyvä kapteeni. Minähän tukehdun ja lasken kohta alleni. Lopettakaa, kapteeni. Se on jo liian myöhäistä. Meiltä loppuu bensiini. Niiden on täytynyt osua bensiinitankkiin. Yritän laskeutua tielle niiden eteen. Tiedä vaikka saisimme ne pysähtymään. Tuo kuulostaa järkevältä. Nyt mentiin, kapteeni! Nyt laskeudutaan! Se onnistui. Auto tulee tuolla. Pian ulos kopterista, kapteeni. Joo. Tästä ei mennä ohi. Helikopterihan sulkee koko tien. Arvasit väärin, kapteeni. Ne kiertävät ojan kautta. Käsittämätöntä! Oikeita venkuloita ajamaan! Jos me jäämme tähän ihmettelemään, emme näe niitä enää koskaan. No, mitä me nyt voisimme tehdä? Jatketaan peukalokyydillä. Peukalokyydillä? Minäkö peukaloisin? Joo, no, miksikäs ei? Rehellisyyden nimessä on minun myönnettävä, että uskoin sen olevan paljon helpompaa kuin se oli. Teimmepä mitä tahansa, ei kukaan halunnut pysähtyä. Vasta kapteenin heittäydyttyä erään auton eteen, että se melkein ruhjoi hänet, saimme yhden auton pysähtymään. Mamma mia, miksi lepää minun auton konepelti? Te haluta jotain vaikka? Voisitteko tehdä meille todella suuren palveluksen? Jahtaamme erästä autoa, jolla matkustavat gangsterit ovat kaapanneet hyvän ystävän. Oh, mamma mia, gangsterit, Cosa Nostra, Caponi, Tutti, Kaappi. Ystävät lentää istumaan minun auto, prego.
Avanti! Italialainen auto, maailman paras ja nopein moltobene, Avanti! Ei, kuulkaa, etteikö vois ajaa hieman rauhallisemmin? Diabolo, venttiili naputtaa. Ei, se on venttiili, se on mun hampaani. Hei, se on tuo Chrysler, tuo joka katosi juuri tuon mutkan taakse. Moltobene, me ottaa se kiinni ja ohi, Avanti! Voihan poppipatpatukat, minun se varmaan ole yhtään paikkaa, ei ole! Vartioitin rautatie ja puomi laskeutuu juuri, emme ehdi millään! Eikö italialainen auto ollakin maailman paras? Rautatie tai mikä tahansa, niin ei kun Avanti vain. Jos tämä näin jatkuu, niin minä aina iso sydänkohtauksen. Me tavoitamme ne. Ajakaa niiden eteen ja pakottakaa ne pysähtymään. Nyt jarrua. Huomata, italialainen levyjarru maailman ainakin yksi oikein hyvä jarru, eikä? Kun olimme saaneet takaajamamme auton pysähtymään, luulin, että vapauttaisimme professori Tuhatkaunon ilmaisen suurempia vaikeuksia, mutta pettyin hyvin katkerasti. Vaikka tarkastimme auton kuljettajan vastalauseesta huolimatta niin tarkkaan kuin osasimme, emme löytäneet jälkiäkään Tuhatkaunosta. Meidän oli yksinkertaisesti päästettävä auto lähtemään. Tämän lisäksi saimme niskoillemme vielä raivostuneen italialaisen, jonka mielestä me olimme vain petkuttaneet häntä päästäksemme hänen kyytiinsä. Te pettää minua vain! Minä satsaan henki sen vuoksi, kun kaksi hullua haluta nopeasti ajavan auton kyytiin. Nyt te nähdä, kuinka pian te tallaa jalan! Voihan taivaa, että tupekset, mihin kaikkeen viattoman ihmislapsen pitää joutua. Mutta mihin Tuhatkaan oikein katosi? Jäikö hän moottoriveneeseen vai seurasimmeko väärää autoa? On mahdotonta. Mehän näemme omin silmin. Voi minkälaisia tomppeleita me olemmekaan. Mitä? Mitä sinä tintti nyt housut? No, tietenkin professori Tuhatkauno oli kätkettynä autoon. Hänet oli kätketty takaistumen alle. Takaistumen alle? Kuinka niin takaistuimen alle? Auton takaistuin oli huomattavasti korkeammalla kuin etuistuin. Tietenkin hän oli siellä. Voi mitä typeryksiä me olemmekaan. Voi hampahken. No mitä me tässä vielä kuhnikaan? Ai, taas en kutsuu tie kauas kulkemaan. Professori Tuhatkaunon ansiosta saimme nähdä paljon kauniita maisemia. Marssimme eteenpäin siihen saakka, kun näimme pienen yksityiskoneen valmistuvan laskuun. Tuo kone näyttää laskeutuvan. Jos lähestyllä on lentokenttä, olemme pelastuneet. Tuolle pellolle se näyttää laskeutuvan. Kapteeni, minusta alkaa tuntua. Et kai tarkoita, että tuo kone on hakemassa professori. Kyllä tarkoitan. Pidetään sitä kiirettä, meidän täytyy estää se. Katso, Tintti. Chrysler, ne ovat jättäneet sen tähän. Voihan nykytaiteilijat, olit oikeassa, Tuhatkauno oli kätketty takaistuimeen. Näitkö, kapteeni, että kone oli syldaavialainen? Paras palata Geneveen. Mitä me siellä? Sieltä lennetään Syldaviaan. Olisihan minun pitänyt tuo itsekin tajuta. Jo seuraavana päivänä lensimme Genevestä. Mutta emme lentäneet Syldaviaan, vaan Borduriaan. Sillä lehdistä näimme bordurialaisten hävittäjiin pakoittaneen erään syldavialaisen matkustajakoneen laskeutumaan sen loukattua Bordurian ilmatilaa. Emme voineet kuvitellakaan muuta kuin, että kone oli se, jolla professori Tuhatkauno kuljetettiin. Me siis lensimme Sohodiin. Ja siellä, yllätys, yllätys, meidät otettiin todella ystävällisesti vastaan. Kapteeni, on suuri kunnia toimittaa tervetulleeksi maahamme ensimmäisenä kuussa käyneet ihmiset. Amai? Tekö? Tiedätte. Minun täytyy saada myös puristaa kättä miehen kanssa, joka otti ensimmäisenä historialliset askeleet kuun pinnalla. Amai! Kiitos, kovin ystävällistä. Kuten varmaan tiedätte, bordurialainen vieraanvaraisuus on kuuluisaa. Saatte mukanne kaksi tulkkia, jotka tulevat seuraamaan teitä kaikkialle ja vastaavat turvallisuudestanne. Teillä on täydellinen vapaus tulla ja mennä niin kuin haluatte täällä vieraanvaraisessa maassamme. Ajattele, Tintti, mitä roistoja nyt meitä valvotaan kuin vankeja. Anteeksi, mitä sanotte? Olemme todella otettuja suuresta ystävällisyydestänne. Tulkkine vievät teidät hotellis Rorriin, josta teillä on varattu huoneet. Toivon teidän viihtyvän kauniissa maassamme. Amai! Vasta illalla onnistumme livistämään bordurialaisilta vahdeltamme. Siitä hetkestä alkaen olimme karkureita. Ja millä hetkellä hyvänsä voisimme törmätä poliisiin, jolla olisi pidätysmääräyksemme? Jossakin vaiheessa jouduimme Sohodin oopperaan, jossa oli sattumalta väliaika. Piloduimme yleisön joukkoon ja luikahdimme sisään näyttämön sivussa olevasta ovesta. Yhtäkkiä kuulimme jonkun kutsuvan meitä. Ei, mutta Tintti, ajatella. Oi, kuinka ihanaa nähdä teidät täällä.
Ihan perskat, että Tintin täytyy olla tommonen julkis. Madame, lauloitte ihanasti. Oi, senkin imartelija. Te olette siis tullut tänne juhlimaan minua. Te ja tämä teidän kalastajaystävänne. Kalastaja, juu, aivan oikein. Päivää vaan, madame. Tulkaa toki pukuhuoneeseeni. Minun ihailijoitteni ei tarvitse seistä käytävässä. Sillä hetkellä rouva Castafiorin pukuhuone oli turvallisin paikka. Ajattelin, että voisimme hengähtää hetken hänen pukuhuoneessaan, mutta vain minuutti sen jälkeen sai Castafiori uuden vieraan. Säpsähdin, kun kuulin vieraan nimen. Hän oli Eversti Spons, poliisipäällikkö. Meidät notti vanha vihta housu. Madame, poliisipäällikkö ei saa nähdä meitä täällä. Oh, mamma mia, mitä nyt teemme? Madame, keksikää äkkiä nyt jotain, madame. Minä tiedän. Pian tuonne verhontaa piiloon. Siellä vaatteiden seassa olette turvassa. Sitten hiljaa kuin hiiret. Irma! Kutsukaa Eversti sisään. Madame, minulla suuri kunnia osoittaa kunnioitustani suurelle italialaiselle satakielelle. Ja minun on pakko kertoa olevani täällä viran toimituksessa. Mieheni nimittäin etsivät kahta ulkomaalaista vakoilijaa, joiden oletetaan piileskelevän täällä uupperassa. Vakoilija, tähän huuluun. Kapteeni, hiljaa! Oi, kuinka ihanan jännittävää! Meidän turvallisuuspoliisimme on onnistunut kutsumaan maahamme erään tiedemiehen, jonka keksintä tekemistä koko maailman herroja. Oi, kuinka mahtavaa! Joo, niin on. Nyt kaikki kiinni siitä, että pystymmekö taivuttamaan tiedemiehen luovuttamaan keksintönsä kaavan meille. Huomennahan saa valita, antaa kaava meille, jolloin hän vapaa lähtemään, tai niskuroida, jolloin tulevaisuudesta voi tulla hänelle... Hyvin ikävä. Minulle muuten on vapauttamismääräyskin laitettu valmiiksi taskuuni, jos hän nyt suostuu luovuttamaan keksintönsä meille. Mutta entäpä jos hän maastanne päästyään kertookin teidän pakottaneen hänet luovuttamaan keksintönsä teille? Sitäkin me olemme ajatelleet. Minulla on täällä taskussani kaksi maasta poistumislupaa. Ne ovat kahdelle kansainvälisen punaisen ristin edustajalle, joiden läsnä ollessa professorin on vannottava tullensa Borduuriaan vapaaehtoisesti. Joskus ihmisellä on enemmän tuuria kuin järkeä. Everstin takki roikkui samassa syvennyksessä, missä me olimme piilossa. Ei tarvinnut muuta kuin ottaa professori Tuhatkaunan vapauttamismääräys ja niiden kahden punaisen ristin edustajan kulkuluvat Everstin takin taskusta. Bagginin linnakkeeseen meneminen sen jälkeen olikin pelkkää lasten leikkiä, etenkin kun olimme asiaan kuuluvasti pukeutuneita. Eversti Spons on siis lähettänyt teidät. Kyllä, herra vartiopäällikkö. Meidän pitäisi noutaa se professori Tuhatkauno. Jaha, paperit näyttävät olevan kunnossa. Mutta varmuuden vuoksi minun on tarkistettava asia, sallittehan. Luonnollisesti. Halo, ZTP. Täällä puhuu majuri Cardock Bagginin linnakkeesta. Yhdistäkää Eversti Sponsille. Vai ei ole vielä saapunut? Kenen kanssa minä puhun? Jaha, vai niin. No sitten te voitte varmaan auttaa minua. Tekin. Nämä kaksi punaisen ristin edustajaa... Heillä on Everstin allekirjoittamat paperit. Niin. No, sittenhän asia on selvä. Amai. Kaikki kunnossa, hyvät herrat. Käsken vartioiden noutaa professori Tuhatkaunon, niin voitte viedä hänet. Kaikki sujui kuin rasvattu. Tuhatkaun oli aivan äimänä, kun hänelle selvisi, keitä punaisen ristin edustajat olivat. Professori, se olen minä, Haddock. Myötäkää pois, että tämä oli yllätys. Onko teillä kauankin ollut valkoinen parta, kapteeni? Älkää juo yhtään mitään. Professori, me olemme naamioituneita. Tuossa ratin takana on Tintti. Tintti ei ole mustatukkainen. No mun kaikki kestää, se on perukki. Tuo mies tekee musta vielä hullun. Me olemme viemässä teitä rajan yli. Turvaa! Minun sateenvarjoni. Mihin olette hukanneet minun sateenvarjoni? No sen te saatte myöhemmin. Ensin meidän on päästävä kenemeen. Toivottavasti ne eivät keksi huijaustamme liian aikaisin. Pelkoni osoittautui oikeaksi.
En usko, että olisimme ikinä päässeet rajan yli, ellemme olisi luopuneet autosta ja ottaneet käyttämme hyökkäysvaunua, jonka joku etsintäpartio oli hetkeksi jättänyt. Emme vielä siinä vaiheessa tajunneet, kuinka onnekkaita olimme taas olleet. Tintti, aja varovasti. Minähän ajan niin varovasti kuin osaan, mutta en ole ajanut hyökkäysvaunua sitten kuumatkan jälkeen. Minun sateenvarjoni. Missä on minun sateenvarjoni? Oi taivaitten vaakunat, missä on minun sateenvarjoni? Oi, onko tuo olevina jonkinlainen vitsi mukaan? Mä oon sateenvarjosta tässä tilanteessa. Ei kapteeni, en minä muuta kuin haluan tietää, missä minun sateenvarjoni on. Ettehän te vaan ole hukannut sitä. Rauhallisesti, professori, me otemme nyt aivan rauhallisesti. Me nyt olemme sattumalta hukanneet teidän sateenvarjonne Geneivessä, jos oikein tarkka täytyy olla. Mikä helpotus. Minä nimittäin pelkäsin teidän hukanneen sen. Keksintöni kaava on nimittäin kätketty sateenvarjoon. Kaava? Ei kapteeni, ei saappaa se vaan sateenvarjoon. Ultraäänikeksintöni kaava on mikrofilmillä, jonka olen kätkenyt sateenvarjoon. Tuolla on raja. Oihan vempain. Ja siellä on tiesulku. Vaikuttaa siltä, että niitä on varoitettu. Koko raja on suljettu. Nyt otti olkileipä. No tästä ei selvitä nyt millään. Tullirakennus on ainoa heikko kohta. Ei voi olla totta. Aiotko ajaa tullitalon läpi? Ajoimme läpi tullirakennuksen heikkojen seinien suoraan vapauteen rajan toiselle puolelle. Olimme lähellä juuttua kiinni rakennuksen raunioihin, mutta selvisimme kuitenkin. Seuraavana päivänä Genevessä menimme löytötavaratoimistoon ja annoimme Miluun etsiä. Ei mennyt kuin parikymmentä sekuntia, kun se oli löytänyt oikean sateenvarjon satojen löydettyjen sateenvarjojen joukosta. Minun sateenvarjoni. Minun vanha, rakas sateenvarjoni. Milu, sinä olet todella mahtava. Katsokaapas, näin se käy. Käden sija irroitetaan, näin. Ja sitten vain karistetaan mikrofilmit kämmenelle. Mitä? Ne eivät olekaan täällä. Nehän on varastettu. Minun mikrofilmini on varastettu. Ei, nyt tämä menee liian pitkälle. Mutta minä olen ihan varma, että pistin ne tänne. No ei se minua liikuta pätkääkään. Minä haluan kotiin. Tajuatko kotiin? Minä haluan kotiin rauhaa ja hiljaisuuteen. Niinpä matkustimmekin Muleen saarttiin. Siellä meitä odotti vielä yksi yllätys. Kotiin päästyämme kiiruhti professori huoneeseensa, mutta syöksyi sieltä kiihtyneenä alas portaita halliin. Mikrofilmit, ne olivat minun yöpöydälläni, ja minä kun en koskaan ole hajamielinen. Voi Annena. No, lopultakin saamme levätä rauhassa. Morduurialaiset eivät siis voi tehdä mitään ilman noita piirustuksia. Ei kun yöpöydällä. Ja ilman näitä eivät morduurialaiset voi tehdä yhtään mitään. Mutta tarkemmin ajatellen, eivät morduurialaiset ole ainoita, jotka metsästävät näitä piirustuksia. Taitaa olla parasta tuhota koko kaava. Se on varmaankin paras ratkaisu. Teenkin sen viipymättä. Heitän ne takkaan, jos sallitte. Jos sallimme. Siitä tulee elämäni paras lie. Lopultakin rauhassa. Ovikello. Nestor, avaisitteko? Kukahan se siellä soittelee? Pian se nähdään. Ei! Voihan ähkimät rakunat, tämä tästä vielä puuttui. No terve, kapteeni. Vanha konna. Urheiluselostaja ja kaikkea muuta mukavaa. Ettepä arvaa, mitä minulla on mokanani. Nimittäin vakuutussopimus. No nyt ei sanakaan enää vakuutuksista, Päkiäinen. Ja nyt Päkiäinen on hyvä ja haihtuu täältä vakuutuksineen ja kaikkineen. Terveisiä Enolle!